Siellä ovat miehet valmiina. Tähtäimessä 9.90 alkuinen tai 9.80 alkuinen. Mikä katsotaan, katsotaan. Sen verran kova nimilista, että tällä ei olisi jollain. Ja katsotaan vieläkö nuori ranskalainen pystyy korjailemaan Ranskan ennätyslukemia. Kuvissa Mario Forsyth. Hetken päästä varmaan ihan lähdetään rataradalta esittelemään näitä juoksijoita. Jaha, vai onko siellä itse asiassa esittelyt käyty jo? Nesta Carter, joka on ei ihan tällainen tyypillinen tämän hetken pikajuoksuhuippu. On vähän tuollainen lyhyempi kaveri. Daniel Bailey, antillit lähtee sisältää sitten. Tässä mennään kyllä ihan mielivaltaisessa järjestyksessä, mutta me aloitamme sisäradalta, eli Daniel Bailey, antillit, Michael Roaches, USA, ja tässä kuvissa Christophe Lemaitre juoksee nelosradalla, Michael Freiter on kolmosradalla, näköjään lähdettiin väärinpäin tämä homma purkamaan. Eli tässä Roaches. Kerrotaan sitten, kun nämä kuvalliset esittelyt ovat ohi, niin ihan ratajärjestys sisältä. Eli Daniel Bailey tuolta sisältä liikkeelle. Michael Rogers rata 2, Michael Freiter rata 3, radalta 4, Christophe Lemaitre Ranska, sitten Norjan Jai Zuma, Seidi Dure, radalta 6, Ryan Bailey, joka juoksi tuon 9.95 jo alkuerissä. Nesta Carter lähtee radalta 7 ja 8 Mario Forsyth, kun pituuskisa on myöskin alkanut. Pituudesta tähän väliin nopeasti sen verran, että Sebastian Bayer johtaa siellä tuloksessa 8.06. No niin, hyvä. Siellä on heti pamautettu 8 puhki. Daniel Bailey kuvissa. Siellä käydään jotain kinaa jostain asiasta. En ihan hallitse italian kieltä, mutta... Kuulosti siitä, että puhuttiin 60 ja 80, saattaa olla seipää riman etäisyyksiä. 80 kyllä, senttiä on pisin, mitä sinne saa laittaa seipää rimaa. Bailey, Rogers, Reiter, Lemaitre, Seidin Nure, Bailey, Carter, Forsyth. Eli 2 Baileyä. Edustavat vain eri maita, Antillien ja USA:n Ryan Bailey, joka oli siis alkuerien nopein, lähtee radalta 6. Ja näin päästiin liikkeelle. Freiter lähti hyvin, mutta sitten katsotaan. Sieltä tulee Nesta Carter parasta kyytiä ja tulee muuten kovaa vauhtia. 9.78 kerta kaikkiaan. 9.78. Ja sallitussa tuulissa 0.9 on myötäistä. Aivan huikea. Kaikkien aikojen neljänneksi nopein aika, jos tuo pitää paikkansa. 9.78. Ei muuten ole meeting record, joka on 9.74. Vieläkin kovempaa juostu, mutta tätä me odotimme. No okei, en sanonut 9.7 alkuista, en uskaltanut. Lupailit tai toivoit sitä 9.8 alkuista, kyllä, mutta sitä nyt ei tällä kertaa saatu vaan. Aivan loistava. 9.78. Kyllä nämä mykistävät aina tällaiset ajat. Kyllä Nesta otti siinä melkein kymmenyksen pois kauden parhaasta ja omasta ennätyksestään. Että huikeita juttuja näin loppukaudesta.
vahvan näköistä juoksua alusta lähtien, tasapainoista ja tehokasta ja samalla rentoa. 178 senttinen tämä aika voimakas jässikkä. Kyllä. Tyytyväisiä ollaan. Joo, näin on. No, syytäkin olla. Ja tässä vielä hidastuksena ja seurataan rataa 7. Carter lähtee tosi hienosti liikkeelle ja pitää tuon rytminsä väljän juoksun. Tässä on hyvää hidastuskuvaa nykypäivänä. Pystyy tuollaisella väljällä pitkällä askeleella loppuun asti juoksemaan tällaisia aikoja. Kun aletaan puristamaan tiukasti, niin ei siinä maisema niin taajaan vaihdu, mutta tässä on mielenkiintoista nähdä, mihin nämä muut kaverit muuten juoksivat. Eli heti kun tulee tulokset, tulevat varmaan ihan hetken kuluttua myöskin tuohon kuvaruutuun. Odotellaan niiden tuloa siihen ja sen jälkeen mennään mainoskatkolle. Eli odotellaan pieni hetki vielä. Päästään livenä kertomaan sitten mahdollisia muitakin kovia tuloksia. Siinä nyt oli jonkunnäköinen ero sitten muihin, mutta todennäköisesti meni muutama mies alle 10 sekunnin. Kyllä, sen eilen aivan väärin katsonut, niin Saidin Dure taisi olla siinä jopa kakkosena. Pituuspaikalla Andrew Ho, Italian oma mies. Ja kyllä, reippaasti. Ainakin silmämääräisesti, mutta punaista. Joo. Tiivisti hienosti tuohon loppuun. Taisi päästä kuitenkin vahan päältä hyppäämään. Kyllä Andrew Holla tuo juoksu on aina pyörittänyt tänä tietysti, ja tuo lopun rytmitys ja tiivistäminen on juuri sopivasti tuon 5 senttiä. No niin, sitten Nesta Carter 9.78, Ryan Bailey 9.88, Mario Forsyth 9.95, Christophe Lemaitre 9.97. Oho. Maansa ennätys. Michael Freiter 9.98. Tämä on loistavaa luettavaa. Michael Roaches 10.00. Jai Suume, Seidi Dure, Norja 10.00. Maansa ennätys. Ja vielä Daniel Bailey 10.11. Siinä ovat tulokset sitten teilläkin luettavana. Ja katsokaa näitä personaalia, season bestejä ja jopa maan ennätyksiä. Tämä 110 metrin aidat, kun odotamme sitä hetken päästä. Niin. Mutta mennään pienelle mainoskatkolle ennen seuraavaa juoksua.